seissyttä. Enpä muista milloin olisi viimeksi ollut tämmönen talvi. No joo, mutta eikö ne pakkaset sieltä vielä tule? Muistatko, kun oltiin nuoria, silloin kun päästiin peruskoulusta? Joo, tiedätkö? Sä olit niin halvia kuin kusipää. Sähän se olit, joka haistatteli kaikille päin naamua. Niin, ja sä teit sen saman selän takana. Määritelmän omanen kusipää. Haista sinä muus, paska. Samat saanat.